kilpailijoita tänään edustivat Liina Sottinen, Nelli Koskinen, Aurora Harvonen, Jasmin Mäkinen, Anna-Sofi Taylor sekä Eevi Ahonen. Annetaan vielä ensin Salpausselälle. Aplodit noin ja sitten tytöt voisivat siitä asettautua vielä yhteiskuvaan, niin saadaan koko Vappuvaunu kakkosesta sitten kiva muisto. Ja jos siellä yleisössä vielä jonkun jumppavarvasta vielä jumpattaa, niin siellä Puttetin takana ruokalatilassa on touhuamispiste, jossa pääsee sitten jumppailemaan vielä vappuisasti. Tässä kun hetki menee, kun kilpailijat saavat sitten maistavat vaatteet ja pääsevät kotimatkalle. Annetaanko vielä yhdet aplodit koko porukalle? Hienoa, kiitos tytöille. Ja nyt niitä kahvia, punkkeja, simaa sieltä